Et sä kyytiin vai jääksä tänne? Hei vaan kaikille! Minä oon Miina, 30-vuotias heppotyttö Savosta. Tervetuloa seuraamaan minun matkaa tämän minun yhdistelmän kanssa. Ensinnäkään mun ei pitänyt ikinä työllistyä tälle alalle, mutta niin sisko sai houkuteltua tänne sitten kuitenkin jollain ilveellä lähtemään, niin suuri osa on ollut kyllä tosi ihania, hyvin kannustavia ja ovat ottaneet tämän niinku naiseudenkin hyvin mielellään, että ei kukaan valittanut yhtään silleen, vaikka mekin täällä tyttöinä vähän pyöritään aina jätkien seassa, mutta mä haluan perustaa tai jatkaa tätä oman yritykseni kehittämistä, kun mä haluan tehdä siitä ihan omanlaisen, ihan tietyllä tavalla semmoisen, mikä miellyttää minun agendaa yrittäjänä. Että mun työ on kivaa, mä nautin siitä, sitä on sopivissa määrin, siitä saa asiallisen korvauksen ja sitten pystyy vielä harrastamaan ja viettämään vapaa-aikaa halvammallaan tavalla, niin on kyllä ollut huikean kivoja hetkiä.